Veroparatiiseja koskevista asiakirjoista on paljastunut siis tietoa myös Venäjän presidentin lähipiiristä ja reaktiota Moskovassa on seurannut kirjeenvaihtajamme Kerstin Kruunval. Kerstin, millaisia asioita siellä on nostettu esiin? Lähinnä sitä, että presidentti Putinin nuoruuden ystävät Pietarista sellisti Dmitri Roldugin ja sitten Rotenbergin veljet, Arkadia Maris, jotka ovat myöskin tunnettuja Suomessa osa omistajina Hartwall Areenassa ja, ja, Jokereissa, ovat näissä Panaman papereissa. Samoin Suomen kansalainen Gennady Timchenko, joka myöskin on, kuuluu Putinin lähipiiriin. Sen lisäksi on myöskin parlamentin jäsen, jäseniä ja joitakin kuvernöörejä täällä Venäjällä paljostunut näiltä listoilta. Miten Kreml on kommentoinut tätä tietovuotoa, näitä nimiä? Presidentti Putinin lehdistövastaava Dmitri Piskov sanoi tänään, että Kreml ei ole yllättynyt. Lille ei ollut mitään uutta näissä paljastuksissa. Hän sanoi, että hän on hämmästynyt siitä, että toimittajien taso on niin alhainen, että he eivät ole saaneet mitään tämän parempaa. Ja että itse asiassa koko tämä asia on vain tehty presidentti Putinin maineen mustamaalaamiseksi ja Venäjän vastaisena toimena. Kuten äsken kuulimme, Islannissa vaaditaan jo pääministerin eroa. Miten venäläiset ovat suhtautuneet omaan tilanteeseensa? No, täällä ovat kyllä hyvin paljon vähemmän järkyttyneitä, oikeastaan eivät paljon välitä tästä, koska kaikki ovat jo ennestäänkin tienneet, että näitä veroparatiisirahoja on ja suurin piirtein myöskin kenellä niitä on. Summat ovat ehkä olleet vähän yllätyksellisiä, mutta täällä ihmiset eivät todellakaan reagoi niin paljon tällaiseen. Ja hyvin suuri osa kansasta on myöskin ihan kuin presidentti Putinin kaarti sitä mieltä, että tässä on vain kysymyksessä lännen mustamaalaaminen ja lännen propaganda sota Venäjää vastaan. Kiitokset Charstin sinne Moskovaan.